alkaa ja se kestää kello 17. Ja heti 17 jälkeen täällä esiintyy Markku Johanssonin ihmeellinen taideorkesteri. Thank you.
Tältä päivältä ja hetken kuluttua. Se on 2 minuuttia. Meillä on vuorossa kaupunginjohtajia ja myöskin sitten. Hienoja nämä on kaikki. Siinä on päästä minkälaista. Ne voi olla tämä normi. Päivät. Kirsti Kivimäki kuin nämä tänne. Kirsti Kivimäki. Ne siirretään tuonne City Marketin aulaan ja siellä ne on sitten katsottavissa ja sieltä voi tehdä tarjouksia niistä. Ja huomennahan sitten aamusta jatketaan. Nuo isommat pöllit saavat sitten uuden muodon huomissa. Kello 9 aamulla jatkuvat.
Koivuniemen vanhempaa tuotantoa. Thank you.